11 luukku. Tähän mennessä tapahtunutta. Lumipallo karkotetaan eläintilalta ja sijat ottavat Napoleonin johdolla hoitaakseen kaiken päätöksenteon tilalla. 6. luku. Koko sen vuoden eläimet raatoivat kuin orjat, mutta ne olivat onnellisia työssään. Mitkään ponnistukset tai uhraukset eivät saaneet niitä nurisemaan, sillä ne tajusivat täysin tekevänsä kaiken omaksi hyväkseen ja omien jälkeläistensä hyväksi, eikä joutilaan varastelevan ihmislauman hyödyksi. Kaiken kevättä ja kesää ne työskentelivät 60 tuntia viikossa, ja elokuussa Napoleon ilmoitti, että työtä tehtäisiin myös sunnuntai-iltapäivisin. Tämä työ oli ehdottomasti vapaaehtoista, mutta jokaiselta eläimeltä, joka jäisi siitä pois, vähennettäisiin ruoka-annos puoleen. Silti havaittiin välttämättömäksi jättää eräitä töitä tekemättä. Sato oli vähän huonompi kuin edellisenä vuonna, ja 2 peltoa, joihin olisi pitänyt kylvää juurikkaita alkukesästä, jäi kylvämättä, koska kyntötöitä ei ollut saatu loppuun tarpeeksi aikaisin. Oli helposti aavistettavissa, että talvesta tulisi vaikea. Tuulimylly tuotti odottamattomia vaikeuksia. Maatilalla oli hyvä kalkkikivilouhos ja runsaasti hiekkaa ja sementtiä oli löydetty erästä vajasta, joten kaikki rakennustarpeet olivat käsillä. Mutta aluksi eläimet eivät pystyneet ratkaisemaan ongelmaa, kuinka kivet saataisiin lohkotuksi sopivan kokoisiksi. Näytti siltä, ettei tätä voitu tehdä millään muulla tavoin kuin hakuilla ja rautakangilla, joita yksikään eläin ei kyennyt käyttämään, koska yksikään eläin ei pystynyt seisomaan takajaloillaan. Vasta viikkojen turhan ponnistelujen jälkeen jokin niistä keksi oikean ratkaisun: painovoiman hyväksikäytön. Valtavia kivenjärkäleitä, aivan liian isoja sellaisenaan käytettäväksi, lojui kaikkialla louhoksen pohjalla. Eläimet sitoivat köysiä näiden ympärille, ja sitten kaikki yhdessä, lehmät, hevoset, lampaat, joka ainoa eläin, joka pystyi köyteen tarttumaan, jopa siatkin liittyivät joskus mukaan ratkaisevina hetkinä, raahasivat järkäleet toivottoman hitaasti rinnettä ylös louhoksen reunalle, mistä ne pudotettiin alas niin, että ne pirstoutuivat palasiksi kallioon. Kun kivet näin oli saatu lohkotuksi, niiden kuljettaminen oli suhteellisen yksinkertaista. Hevoset vetivät niitä kärrykuormittain, lampaat raahasivat kiven kerrallaan. Jopa Marielle ja Benjaminkin valjastautuivat vanhojen käsien eteen ja tekivät osuutensa. Kesän lopulla kiviä oli saatu kokoon tarvittava määrä ja sitten alkoi rakentaminen sikojen johdolla. Hidasta ja työlästä tämä kaikki kuitenkin oli. Usein kesti kokonaisen uuvuttavan päivän raahata yksi ainoa kivenjärkäle louhoksen reunalle, ja joskus se ei rikkoutunutkaan, kun se työnnettiin alas. Mitään ei olisi saatu aikaan ilman jyskyä, jolla tuntui olevan voimia yhtä paljon kuin kaikilla muilla eläimillä yhteensä. Kun järkäle lähti luisumaan ja eläimet kiljuivat epätoivoissaan laahautuessaan alas rinnettä, jysky ponnisti aina vastaan köyden päässä ja sai kuorman pysähtymään. Kun toiset näkivät, miten se punnersi rinnettä ylös tuuma tuumalta, huohottaen, kavioiden kärjet maata kuopien, leveät kyljet tahmeina hiestä, ne kaikki valtasi ihailu. Apila varoitti sitä toisinaan rasittamasta itseään liikaa, mutta jysky ei koskaan kallistanut korvaansa näille puheille. Sen 2 iskulausetta, minä tein kovemmin työtä, ja Napoleon on aina oikeassa, riittivät sille ilmeisesti vastaukseksi kaikkiin ongelmiin. Se oli sopinut kukkopojan kanssa, että tämä herätti sen aamuisin 3/4 tuntia aikaisemmin entisen puolen tunnin sijasta. Ja vapaahetkinään, joita niihin aikoihin ei ollut paljon, se meni yksin louhokselle, kokosi kuorman lohkottuja kiviä ja kiskoi sen ilman apua tuulimyllyn rakennuspaikalle. Sinä kesänä eläinten olot eivät olleet kovinkaan huonot työn ankaruudesta huolimatta. Vaikkei niillä ollutkaan runsaammin ruokaa kuin Jonesin aikoina, sitä ei ainakaan ollut vähemmän. Kun niiden tarvitsi ruokkia vain itsensä,
eivätkä ne joutuneet samanaikaisesti pitämään yllä 5 holtittoman tuhlaavaista ihmistä, se oli niin suuri etu, että olisi tarvittu aika paljon epäonnistumisia tekemään se tyhjäksi. Ja monin tavoin eläinten menetelmät eri toimissa olivat tehokkaampia ja säästivät työtä. Esimerkiksi sellainen työ kuin kitkeminen voitiin tehdä niin perusteellisesti, ettei se ollut ihmisille mahdollista. Ja koska yksikään eläin ei nyttemmin varastanut, oli tarpeetonta erottaa laitumia aidoilla viljelysmaista, ja näin säästyi paljon työtä, kun pensasaitoja ja veräjiä ei tarvinnut pitää kunnossa. Kuitenkin kesän mittaan alkoi ilmetä monenlaisia ennalta aavistamattomia puutteita. Tarvittiin öljyä, nauloja, nuoraa, koirankeksejä ja rautaa hevosenkenkiin, eikä mitään näistä pystytty tuottamaan maatilalla. Myöhemmin tiedettiin myös tarvittavan siemeniä ja väkilannoitteita, monenlaisia työkaluja sekä lopuksi koneisto tuulimyllyyn. Yksikään eläin ei osannut kuvitella, miten nämä kaikki saataisiin hankituksi. Eräänä sunnuntai-aamuna, kun eläimet olivat kokoontuneet käskynjaolle, Napoleon ilmoitti, että se oli päättänyt ottaa käyttöön uuden menettelytavan. Siitä lähtien piti eläintilan ruveta käymään kauppaa naapuritilojen kanssa. Ei tietenkään varsinaisessa voitonsaannin tarkoituksessa, vaan pelkästään saadakseen hankituksi erinäisiä raaka-aineita, jotka olivat ehdottoman välttämättömiä. Tuulimyllyn tarpeiden tuli syrjäyttää kaikki muu, se sanoi. Sen vuoksi se teki parhaillaan järjestelyjä myydäkseen 1 heinäsuovan ja osan kuluvan vuoden vehnäsadosta, ja myöhemmin, jos lisää rahaa tarvittaisiin, se olisi hankittava myymällä munia, joille oli aina menekkiä Willingdonissa. Napoleon sanoi, että kanojen tuli auliisti tehdä tämä uhraus omana osuutenaan tuulimyllyn rakentamisen hyväksi. Jälleen kerran eläimet tunsivat epämääräistä vaivautuneisuutta. Ei koskaan antautua tekemisiin ihmisten kanssa. Ei koskaan käydä kauppaa. Ei koskaan käyttää rahaa. Eivätkö nämä olleet kaikkein ensimmäisiä päätöksiä, jotka oli tehty tuossa ensimmäisessä voitonriemuisessa kokouksessa Jonesin karkottamisen jälkeen? Kaikki eläimet muistivat, että sellaiset päätökset oli tehty, tai ainakin uskoivat muistavansa. Ne 4 sikaa, jotka olivat vastustaneet Napoleonin lakkauttaessa kokoukset, korottivat arasti äänensä, mutta ne vaiensi tuota pikaa koirien valtaisa murina. Sitten lampaat puhkesivat tavalliseen tapaan määkimään 4 jalkaa hyvä, 2 jalkaa paha, ja hetkellinen hämmennys oli samassa pyyhkäisty pois. Lopuksi Napoleon kohotti sorkkansa vaatien hiljaisuutta ja ilmoitti, että se oli jo hoitanut kaikki järjestelyt. Yhdenkään eläimen ei ollut tarvis joutua kosketuksiin ihmisten kanssa, sillä sehän ei selvästikään ollut millään muotoa suotavaa. Se itse aikoi ottaa koko taakan omille harteilleen. Muuan herra Wimpää, Willingdonissa asuva asianajaja, oli suostunut toimimaan välittäjänä eläintilan ja ulkomaailman kesken, ja hänen oli määrä tulla käymään tilalla joka maanantai-aamu saadakseen ohjeensa. Napoleon päätti puheensa tavanomaiseen huutoonsa, kauan eläköön eläintila, ja kun oli laulettu Englannin eläimet, saivat eläimet luvan hajaantua. Jälkeenpäin Vinku teki kierroksen tilalla ja rauhoitti eläinten mielialan. Se vakuutti niille, ettei kaupankäynnin ja rahankäytön kieltävää päätöstä ollut koskaan tehty tai edes ehdotettukaan. Se oli silkkaa mielikuvitusta, luultavasti alkujaan peräisin lumipallon levittämistä valheista. Muutamat eläimet tunsivat yhä heikkoja epäilyksiä, mutta Vinku kysäisi niiltä ovelasti. Oletteko varmoja, ette te ole vain uneksineet tätä kaikkea? Onko teillä jotakin muistiinpanoa sellaisesta päätöksestä? Onko se kirjoitettu jonnekin? Ja koska oli varmasti totta, ettei mitään sen kaltaistakaan ollut kirjoitettuna muistiin, eläimet tyytyivät siihen, että ne olivat erehtyneet. Ja näin päättyy luukku 11.